Terveys- ja hyvinvointiala on yksi maailman nopeimmin kasvavia toimialoja. Julkisesta palvelujärjestelmästä merkittävä osa liittyy terveyteen. Tähän kaikkeen tarvitaan osaavaa työvoimaa, tutkimusta, kehittämistä ja innovaatiotoimintaa. Suomi on pitkään panostanut julkisia varoja terveyteen liittyvään tutkimukseen. Suomalaisia tutkijoita on maailman parhaiden joukossa terveyteen liittyvillä tutkimusaloilla. Suomalainen huippuosaaminen voidaan valjastaa nykyistäkin paremmin tuottamaan terveyshyötyä, elinvoimaa ja ihmisten hyvinvointia, toisin sanoen sekä sosiaalista että taloudellista lisäarvoa. Suomella on erinomainen mahdollisuus toimia sosiaali- ja terveysalan tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnan suunnannäyttäjänä sekä yhä yksilöllisemmäksi käyvien palveluiden kärkimaana. Terveysalan kasvustrategia tuottaa arvoa vasta sitten, kun se toteutuu. Ja tämä varmistetaan siten, että strategiassa keskitytään oikeisiin asioihin ja että se tehdään yhdessä. Terveysalan kasvustrategian päivittämisen prosessi on tästä syystä avoin. Kutsumme sinut mukaan tunnistamaan keinoja, jotta terveysalan kasvustrategian kunnianhimoiset tavoitteet toteutuvat. Tehdään tämä yhdessä. Tule mukaan ja osallistu.